meidän yhteistä Jumalan palvelusta. Mä luen ensimmäisenä Psalmi 147, jakeesta 3-6. Hän parantaa ne, joilla on särkynyt sydän, ja sitoo heidän haavansa. Hän on määrännyt tähtien luvun, hän kutsuu niitä kaikkia nimeltä. Suuri on meidän Herramme, suuri hänen voimansa. Hänen ymmärryksensä on mittaamaton. Herra tukee nöyriä, mutta jumalattomat hän painaa maahan. Se, että meidän Jumala on niin mahtava ja suuri ja hänen arvonsa on loppumaton ja meidän on tosi vaikea ymmärtää. Järjellä ajatellen, mitä hän on. Ja sitten hän opettaa vähän ihmeellisellä tavalla. Mulla oli perjantaina sellainen kunnia, että mä sain tavata uskovaisen henkilön, joka on yli 90. Ja kun hän alkoi puhumaan siitä, että Jumalan ihmeellisyydestä ja kuinka hän on pienenä saanut antaa elämänsä Jumalalle. Ja hän on auttanut heinolaisia jo 94 vuodesta saakka todella paljon. Niin hän sanoi, että niin ihmeinen Jumala on, että hän ei ole voinut edes ajatella eikä kuvitella, kuinka mahtavan reitin hän on hänen elämässään tehnyt. Että hän on saanut olla siunauksessa niin monelle. Ja meidän kaikilla on tehty myös se reitti, se oma yksilöllinen reitti. Samalla tavalla kuin Jumala on sanonut tähtien nimet, niin yhtä yksityiskohtaisesti hän on tehnyt meille sen oman reitin, miten me mennään eteenpäin. Silloin kun ollaan vaan lähellä Herraa. Ja meillä on tänään iso ilo saada Sari Matikainen Marttonin äänestä tänne kertomaan todella. Ja sitten ilmeisesti meillä on täällä myös yllätysvieras, joka Sari myöhemmin esittelee paremmin. Ja mä oon todellakin satuilta, niin mun on tarkoitus juontaa tätä. Ja kuten äsken oli puhe, niin Sari vastaa näistä opetuksesta ja saarnosta ja infosta kaikesta mahdollisista.